Perkele. Matka oli hauska, niin pyysivät mukaan yhden toverin. Koske mun nenä! 9 vietä elefanttia maan. Ai! Ai! Ai niin, mitä hankin? Tämä on elefanttia maan. Heitin mun jalaa! Ai vittu! 15 elefanttia maan. Arvaa muuten, mun jätkää vieraan. Tilanne on sitten se, että bensa on loppu, Hännäkylän seudulla. Kasvitkin saa sotkamassa. Yes, rock'n'roll! Mitkä sun miettii? Hyvä. Aini olta muuten vielä puolta tuntia myöhässä. Sekin. 40. Eihän täällä jumalauta mitään ole kuin puita, saatana! Ei tässä on meitin hieno hotellihuone. Vittu mitä meininki. Kato seinäkorista. Elikkä nyt ollaan Sotkamossa meidän backstageillä ja nyt lähdetään katsomaan miltä se näyttää. Jääkaapista löytyy, siellä on janojuomaa, kaikkien maku, sosiaalitilat. Jääkaapit on ihan loistanut, täällä saa myös polttaa sitä. Voi katsoa vaikka saunatiloja, mitkä ei ole aikaa muulla. Täällähän on verran tilaa jumalauta, kun olisi kasvatettu juutalaisia. Tätä löydy huonetta. Ja täältähän löytyy... kahva, joka jää näköjään käteen tälläkin kerralla. No, kiuas on kylmä, mutta näin. Paha tuli kuittaa.
vittu tää? Baby. Anna mulle vittu nauttia mun kohdukkoa! Ime perhettä! Vaatana! Tää uilaa täs vähän aikaa nyt! Älä paikki! Vittu mikä äijä! Ime ampi! Ampia! Ette kuusi sen renkaan? No kuusi sen renkaan. Tahka runkkaan. Kolme juomaa per jämpa. Joo. Joo, me juomme 5. Me menen hakee vielä yhden juttu. Me menen hakee vielä yhden Jussin. We interrupt this program to bring you a special news bulletin. Paskistyykkäri. Sosiaalitoimista ei pidä huolta viitasaarilaisista. Mitäs kaikkea namia sieltä löytyykään? Myös näkee, että elintaso on aika huono, kun roskiksesta ei löydy mitään syötävää. Ota nyt minusta vokaa. Ota. Ota minusta. Ota semmonen hyvä asento. Noni, nyt lähtee. On se valmis? Älä, kesätormi. On jännää. Noni. Ota poikasia. Joo, jännää. Ota tuossa. Kädet pois niissä ratissa. Ai tommoset. Saanko vähän kutita vähän tuosta? Kutita vähän. Ei se minun haittaa yhtään. Naru tullut. Ei, naru tullut. Ei. Paljastut vaikka nyt muuta luulet. Hei! Sut kyllä tunnetaan. Stop, stop! Ihan turha jujuttaa. Ja sä oot, ja sä oot, ja sä oot, ja sä oot.